Että, no sinähän tiedät, että meikäläinen oli yhteen aikaa tämän kaupunki yksi ehkä tavoitelluimmista poikamiehistä. Ihanko totta? Juu. Mutta sitten kuule koitti se kohtalon päivä. Sitä kuule kattopas, kun akkaa pyöriskeli meikäläisen jalossa niitä kenkänauhat katkeli, niin minä päätin ottaa yhten neitokaisen tarkemman tutkiskelun alaseksi. Ja pyysin tätä neitokaista meille sitten seuraavaksi illaksi kotiin jo maistelemaan vähän viiniä kynttilä loisteessa ja syömään liekitettyä lohta. No tyttöhän suostui, se on selvä, tyttö suostui. No minä lähtinkin siitä sitten etsimään kasten matoja siihen Lohionkeen Sibeliuspuistoon. Mutta sinä varmaan tiedät, että tämä vuosi 71 oli just niin helvetin huono matovuosi, että minulta meni 3 viikkoa ennen kuin ensimmäisen löysin ja senkin aivan sattumalta tuolta Talin kentältä. Kävi sillä lailla, että sain viheriöllä pallon takaraivoon ja kaatuin kuule silmä etelä siihen pallokuoppaan. Mutta hyvänen aika. Siellähän se mato kuule loikoili varjossa. Joo, no minä otin maton taskuun ja lähtin siitä sitten Jätkäsaarelle niitä lohia onkimaan justiin.